Paljon se itse meni? Se meni tohon sun 89. Niin vähän. No ei se ehtinyt kiihtymään vielä kokonaan. On se niin lähellä, että se jatko kiihtymistä vielä pitkään. Joo, kaveri sanoi, että yksi vaihe jäi niinku käyttämättä vielä. Mä tiedä kuitenkin se siinä yhtään sen kovempa. Jaksaako se mennä enää? Mutta entä nyt kun mun niinku pitäis suorittaa noin kevariajot, niin voiks mä suorittaa ne loppuun asti? Ei sulla saa ajot sieltä. Eli mä en voi suorittaa. Eihän mun täydy sit uudestaan vaan korttia maksaa. Tämä on tietysti, se on melkein autokoulumassa. Siinä muuten sitä päättää pahasti bensa enää. Jostas se nyt minä joudun. 88 ja 77. Joo, just näin. Luvan tähän.